No niin. Peruslokko tästä puristamalla. Ja kirjaimet on aina suorassa. Pallo menee aika hyvin tonne noin. Pikkurilli on aina täällä lähellä tätä kanttia tässä vaiheessa. Maila lepää ton etusormen päällä. Toiselle puolelle vielä. Ja huomionarvosta on se myöskin, että tää maailman lapa on täysin vaakasuorassa. Ja maila pystyy laskemaan alaspäin ja ylöspäin, lyönti tulee täällä. Eli se on puristuslyönti, lyönti. Ja pikkusille tää oli tää clownin nenä. Tässä näin. Kyllä ollaan oikealla korkeudella. Ja muutenkin kun edetään kohti verkkoa, niin ranne ja nenä tai clownin nenä on samalla korkeudella. Pystyssä. Periaatteessa pallo mahtuu tuonne noin. Siellä on taas tää tarkistuskolo. Toinen pallo pysyy hyvin suorana. Rannetta voi suoristaa. Mailaa voi laittaa alaspäin. Lyönti tapahtuu asialleen sormia puristaa. Peukalo on täällä kapealla sivulla. Ei littanana, vaan poikittain. Ja periaatteessa huiluote onnistuu tässä. Eli saadaan nämä pikkurilliset ottamatta kaikki kolme keskimmäistä sormea eilen. Ja taas maila pysyy vaakasuorassa. Sitten kun otetaan helikopteriote, helikopteri tapahtuu pikkurillin ja peukalon ympäri. Sormet voi laittaa kiinni, tuppi näyttää eteenpäin. Helikopterin jälkeen tuppi näyttää taaksepäin. C-kirjain, eli maila on suoraan pään yläpuolella. Kiitoksia.